Moi, mä oon Hussin Tomi, kauppatieteiden tohtori, joka ymmärtää työhyvinvoinnin päälle. Mä oon myös itse Work Goes Happy-puhuja. Mun kiinnostuksen kohteita on työhyvinvoinnin taloudellinen merkitys, se miten ihmiset tekee hyvällä fiiliksellä töitä yhdessä ja miten työhyvinvoinnin vaikuttavuus tehdään näkyväksi. Mun omassa työhyvinvoinnissa tärkeintä on se, että on kiva fiilis ja hyvä porukka, jolla töitä tehdään selkeiden päämäärien eteen.